käytiin vähän ajamassa. Jättiin tonne Venevalkamaan. Tai Helena ajo. Milloin mä lopetan? Mitä? Tuolla on Venevalkamaan tonne Nikkarin kohdalla. Moi Johanna. Sienitehtaan ohi vai? Mitä? Sienitehtaan ohi vai? Sienitehtaan ohi me käytiin ajamassa laittomasti sinne. Riippuu mihin tarkoitukseen. Videopäiväkin. YouTubeen. Joo. Sinne zoomit ja... Joo. Tuossa Iksuksessa, niin se ottaa niinku zoomina sen. Tai siis sillä tavalla. Se ei ole tarkka. On. Kato, kun sä sen vedät sen valmiiksi digit. Ihan sattumalta. Eli jos sä vedät sen sinne puolelle ja sit aat videokameran päälle, niin se on tarkka. Juu. Mutta että sitten jos, silloin sä et saa sitä niinku laaja. Hakeutunut 33 oli tässä. Tai sitten tietysti me hakeuduttiin juokseen metsään, mutta se oli pakko enemmän. Mutta en mä tänne olisi tullut 33 asteen. Mä olisin tullut varjossa, että se on ihan ennen paahtavat. Nyt se on aika miellyttävä, että tässä voi jopa olla hetken aikaa. Se menee sopivasti väliin. Marjoi. Niin. Mikko, biologi. Me voidaan opiskella biologiaa. Haukastaan tommoinen. Onks Vilsa hauskaa? On se. Paimentaa näitä lapsiaan tuolla. Oikeesti. Monta kertaa se on Oho, aika iso. Ne tekee siihen pesään. Joo, ihan siistin näköinen kyllä. No niin. Pistä siihen nyt sitten semmonen sivu, mihin mahtuu 7. Siinä on. Hyvä. Tästä tai tosta tai takaa, mutta sun pitää heittää kuitenkin sen. Kun ei se ole sunnuun. No sit sä saat nolla. Apua. Kolmas huti vai? Sanna. Joo. Kyllä. Vähän vinoina se viiva. Ihan sama se on. Te olette kyllä aika taitavia.
Mun täytyy pelastaa meidän serkusta kunnia. Oi. Kuinka Nää nojaa melkein kaikki. 4, niin pitkä toi heitto, tästä tuntuma hävitä. Täytyy vaan vissiin yrittää siihen töräyttää siihen. 2, 3. Paljon mulla on, Sanna? 19. Kenttä. Onko se 50 se raja, eikö se ole? Joo. Mutta se täytyy tehdä tasan. Joo. No. Ei se on vähempää saa. Nyt se nyt mun kimppuun. Kiitos tästä. Mukavaa kaudesta. Mikä on siellä pöytään? Paarma, heppu käveli mulloon ja sit lähti karkuun ja se murri. Ja listiä. Mä uskon. Vaan tulee, käy nopeasti ja häipyy. Puremastakaan. Haukka. Se oli tarkka 9, mutta vähän vähemmän. 12. Joo. Ei sit. Oho. Uhotaan, mikä on aika? No mä oon tyytyväinen, jos menee 40. Mikä se oli viimeksi aika? 4.3, ei kun mitäs? 4.13 oli viimeksi. Oliko? Mulla. Sulla oli parempi. Mulla oli 402 tai semmoista. Niin. Mä oon päässyt kerran oli 4 tai pari kertaa. 359. 350 on joskus nuorena vasta Mä en 2003. oo kyllä. Mikä on sun tavoitteesi? 10 sekkaa. Mikä on tavoitteesi? Tavoite on päästä maaliin. Toi melkein. No. Oksentaa vasta maalilinjan jälkeen. Niin. Noin. Hyvä. Olisikohan nyt valmis? N, Y, T, nyt. Sinne vei. Ei tässä vaiheessa nähty ikinä. Oi. 408. Mulla oli 407,8. Eli mikä sun tarkka oli? Mistä toisinpäin lähdetään? Mä otan nyt itekin. Näin vähän välillä. Kuka lähettää? N, Y, T. Neljä. Tai viittä vaille. Mulla. 404. Aika hyvin. Mä meinasin lipata tässä aluksi. Sitten rupesi reidestä vähän vihlomaan takareidessä. Ei nyt krampannut ihan, mutta ei paljon puuttunut. Ei tää rapina. Nolla. N, Y, T.
Paljon se johan aikaa. 3.40. Paljon se aikaa? Paljon se oli? 5-3. Hölskikö? Eipä hän. 3.53. Hyvä. Menit kovempaa kuin mä oon koskaan mennyt. Mut niin se kyllä kuuluukin. 2 vuotta sitten 3-4-8. No ei siinä ole kuin 5 sekkaa eroa. Nyt on 2 vuoden takaisin. No niin, katsotaan. Nyt testataan tää niinku tehokkuusaste. Pitäisiköhän te hakea paperia? Ai jaa, siis ihan pelkästään tossa. Me otettiin pois toi. Niin se Ritillä vähän vaikeutui. Mikä siinä on sitten semmonen niinku... Onko sitten, kun sormet on, nakkisormet on kypsät, niin toikin on vai? Todennäköisesti. Jos on minkälaisia pintakistiluaineita. Ei. Valmis näin. Tämmönen niinku malliväri. On. Oi, nyt se tipahtaa. Se on muuten nyt aika mehuva. Priima. Se on priima. Joutuu Genevenjärveen. No miten se meni Asteriksissa? Tuli tämmönen kiilto. Jäämätty tämmöiseksi. Kiiltopinta. No, No siinä on kyllä palannut kaikki, mikä on niinku ollut juurellista. Silti. On se palannutkaan materiaali siinä. Ouva. Täällä on yksi. Kuka ottaa? En ota, kiitos. Ei oo pakko. Tässä vaan. Paperi on. Ihan. Voisin vielä paistaa tän niinku grillaattoon vielä puhtaan. Niin, tää viimeinen on täällä niinku peränurkassa tässä muovissa. Se on jopa työtä saada se irti siitä. No et kukaan ei viitsi vaivautua enää. Tästä tulee sormet tahmaseksi ennen kuin on... Mutta oli siis täydellinen pakko, tai täydellinen pussikoko. Joo. Mutta jos on sellainen oikein kunnon palohaava, niin siitä sitten jää semmonen kohoarpi. Nyt mä tiedän, mistä se karvasmantelimaku tulee. Se tulee tästä pihlajasta. Ai joo. Koska kun pihlajan lehdet tulee keväällä ihan niin, ja sitten niitä pureskelee, niin niissä on semmoinen karvasmantelimaku. Mitä voisi ottaa lehteä ja... No semmoinen, kun on just on tulossa lehteä ja sitä mutusta, niin siihen tulee semmoinen... Se kestää vähän aikaa, ennen kuin ne kivet lämpiää. Sitten se rupeaa vasta niin kuin lämpiää.